Tällä videolla esitellään IT-eWikin käyttöä IT- ja ohjelmistoyrityksen tai digitaalista markkinointia toteuttavan yrityksen kulmasta. Eli näytetään, miten IT-wiki toimii, miten eri profiilityypit eroaa toisistaan, minkälaiseen analytiikkaan IT-wikillä voi päästä ja listataan IT-wikin lisäarvoja markkinoinnille. Ja äänessä tällä videolla on IT-wikin toinen perustaja eli Johannes Puro. Tervetuloa mukaan. IT-wiki on toiminut nyt jo yli 10 vuoden ajan IT- ja ohjelmistoalan markkinapaikkana Suomessa. Tämän alustan funktiona on auttaa yrityksiä ja julkisia organisaatioita löytämään heidän tarpeisiinsa parhaiten sopivat kehityskumppanit, konsultit ja ohjelmistot digitalisaatiohankkeissa ja tarjota päättäjille tietoa hankintaprosessin eri vaiheissa. IT-wikiä kehitetään yhteistyössä digitalisaatiokentän sidosryhmien kanssa Suomessa, eli esimerkiksi Software Finland, Teknologiateollisuus ja Microsoft Channel Partners hyödyntää IT-wikiä oman jäsenistönsä esittelyssä. Eli meillä on melko tunnettu ja luotettu asema tässä Suomen digitalisaatiomarkkinassa, ja IT-wiki tavoittaakin jo yli 200 000 käyttäjää pelkästään Googlesta noin 9 kuukauden ajanjaksona. Sivukatseluita eri profiileille ja sisällöille kertyy noin 750 000 kappaletta vuodessa. Ja me pystytäänkin oikeastaan lupaamaan se, että jos te julkaisette esimerkiksi referenssinne ja bloginne tällä alustalla, niin me tullaan saamaan niille relevanttien asiakkaiden silmiä. Ja se palaute, mitä me saadaan IT-hankintoja tekeviltä organisaatioilta, kertoo, että tämä alusta on hyvin pidetty, koska se auttaa paitsi hahmottamaan sitä, että minkälaisia toimijoita eri digitalisaatiosubstanssien markkinoista löytyy, niin myös ymmärtämään digitalisaation mahdollisuuksia liiketoiminnalle. Mä uskonkin, että me ollaan tällä alustallamme yhdessä tämän IT- ja ohjelmistoyritysten yhteisön kanssa niin luotu jotain aika arvokasta ja koko tätä alaa edistävää, ja se myös näkyy noissa analytiikkalukemissa. Ihmiset on myös tottunut nykyään tekemään hankintapäätöksiä erilaisilta vertailevilta alustoilta, eli jos ajatellaan esimerkiksi uuden älypuhelimen ostoprosessia, niin me saatetaan käydä tarjoajien verkkosivuilla lukemassa tuoteesittelyjä, me voidaan kuulla myyjiä liikkeissä, mutta me myös usein halutaan lukea arvosteluja tällaisilta vertailevilta sivustoilta. Ja IT-wiki toteuttaa nimenomaan tätä funktiota Suomen B2B IT- ja ohjelmistoyritysten markkinassa, ja juuri siksi se on niin arvokas tämän alan yritysten markkinoinnille ja myynnille. No, sitten siirrytään yritysprofiiliin. Eli yritysprofiili koostaa yhteen kaikki ne tietolajit, joita asiakkaat hyödyntää hankintapäätöksiä tehdessään. Ja nämä on yleensä ne samat sisältötyypit, joita IT-toimittajat hyödyntää omilla verkkosivuillaan. IT-wiki-profiili tuottaakin ohjelmistoalan yrityksille hyvin samanlaista lisäarvoa kuin näiden omat kotisivut parhaimmillaan, eli tavoittaa uusia asiakkaita Googlesta ja vakuuttaa hankintapäätöksen äärellä olevat asiakkaat tarjoajan pätevyydestä. Ensimmäisenä profiilissa on perustiedot. Ne sisältää yleisen esittelyn, yhteystiedot ja linkin kotisivuille, josta yhteydenotto tapahtuu. Seuraavana vuorossa on osaamisalueiden painottuminen. Tämä osio kehittyy sitä mukaan, kun te lisäätte profiiliin ne referenssejä ja tägäätte niitä. Eli tämä kuvastaa aika pikaisella näkymällä sitä, että minkälaisista hankkeista kullakin yrityksellä on kokemusta. Seuraavana profiilissa on vuorossa asiakaskokemukset ja suositukset. Eli referensseissä on oma kenttänsä asiakassuositukselle, joiden kautta näitä suosituksia hallitaan.
lisäksi tästä osiosta löytyy painike, joka johtaa kaikki asiakaskokemukset koostavalle sivulle. Ja näitä asiakaskokemuksia ja suosituksia, niin niitä luetaan sekä referensseistä, profiilista, että näiltä kaikki suositukset koostavilta sivuilta. Ja näihin suosituksiin tutustutaan markkinakartoitusvaiheen lisäksi hankintaprosessin eri vaiheissa. Eli esimerkiksi silloin, kun tarjoukset on pöydällä ja ollaan valitsemassa toimittajaa. Laadukkailla referenssikuvauksilla ja suosituksilla voi siis klousata kauppoja. Mä hyppään takaisin tänne esimerkkiprofiiliin. Ja seuraavana profiilissa on vuorossa tarjonnat. Eli nämä on IT-Wikin hakuehtojen mukaisten osaamisalueiden kuvauksia. Eli tässä kohdassa voi kuvata sen, että minkälaista osaamista tarjoajalla on eri digitalisaatiokentän substansseista. Eli yleensä, jos haluaa tarjota vaikkapa integraatio-osaamista, niin täytyy kyetä kuvaamaan se, että minkälaista osaamista siinä kentässä tarjoaa. Nämä tarjontojen kuvaukset myös nousee hakutuloksiin tuolla IT-Wikin yrityshaussa. Eli jos asiakas hakee vaikkapa tekoälyn tai web-kehityksen osaamista, niin se kyseinen tarjonta nousee siellä näkyviin. Mutta mennään siihen kohta tarkemmin. Seuraavana profiilissa on referenssit ja niihin liittyvät suositukset. Ja nämä referenssit on kaikista tärkeintä sisältöä IT-Wikissä. Referenssejä luetaan paljon kumppania haettaessa, koska referenssit kuvaa aika tarkkaan sen, mikä on kunkin tarjoajan ydinosaamista. Eli jos esimerkiksi joku järjestö etsii toteuttajaa verkkopalvelu-uudistukselle, niin ne ohjelmistoyritykset, joilla on päteviä referenssejä ja suosituksia vastaavista toteutuksista, niin ne on luonnollisesti aika vahvoilla. Seuraavana profiilissa tulee blokkaukset. Eli IT-Wiki-profiilissa on mahdollisuus julkaista blogeja tai YouTube-videoita tai tehdä tällainen linkkimuotoinen julkaisu, joka linkittää olemassa olevaan blokkaukseen. Meidän suositus on, että julkaisette blogista oman version IT-Wikissä, koska silloin saatte toisen arvokkaan version sisällöstä verkkoon. Sitten profiilista tulee vielä yhteyshenkilöt, jotka nousee myös kaikkien tarjontojen ja referenssien alle ja mahdollistaa näin suoran yhteydenoton. Ja sitten sieltä löytyy vielä yrityksen rekryilmoitukset. IT-Wikissä on 3 profiilityyppiä, eli ilmais-, perus- ja premium-profiilit. Tässä taulukossa on vielä esiteltynä se, että miten nämä profiilityypit eroaa. Eli tässä tämä ylin ruksi täällä ilmaisprofiilin puolella kuvastaa sitä, että ilmaisprofiilissa niin kaikki linkit IT-Wikistä yrityksen omille kotisivuille on nofollow-muotoisia, eli ne ei vaikuta teidän näkyvyyteen Googlessa, mutta perus- tai premium-profiilin hankkimalla niin kaikki linkit IT-Wikistä teidän omille verkkosivuille on dofollow-muotoisia, eli ne nostaa teidän kotisivujen ränkkiä Googlen hakutuloksissa. Eli jos teitä kiinnostaa omien verkkosivujen hakukoneoptimointi, niin IT-Wiki on yksi arvokkaimpia sivustoja, josta ohjelmistoalan yritys voi saada dofollow-linkin itselleen, koska tämä alusta käsittelee IT-ohjelmistoalaa ja digimarkkinointia, ja tosi moni tämän alan media, sidosryhmä ja yritys linkittää IT-Wikiin, eli meillä on aika korkea auktoriteetti. Perus- ja premium-käyttäjät saa profiiliinsa ja verkkosivuilleen ja muihin materiaaleihinsa käyttöönsä myös tällaisen Trusted IT Partner-sertifikaatin, jos sillä on vähintään 4 asiakassuositusta profiilissaan. No sitten
sitten osaamisalueiden painottuminen on kaikilla profiilityypeillä käytössä. Asiakassuosituksia näkyy tässä profiilissa ilmaiskäyttäjillä vain 1 kappale, siinä missä perus- ja premium-käyttäjillä täydet 4, ja sitten on se painike sinne kaikki asiakassuositukset näyttävälle sivulle. Tarjontoja on ilmais- ja perusprofiileilla vain 1 kappale, mutta premium-asiakkaat saa julkaista niitä rajattomasti. Referenssit ja blokkaukset on vapaasti kaikkien profiilityyppien käytössä, mutta sitten nämä asiantuntijat ja yhteyshenkilöt ja rekryilmoitukset on käytössä ainoastaan premium-profiileilla. Eli premium-profiilin ensimmäinen merkittävä lisäarvo on se, että sen avulla voi rakentaa yrityksestään kattavan ja sitä kautta parhaan mahdollisen kuvan asiakkaille. Ja toki jos hakukoneoptimointi yhtään kiinnostaa, niin vähintään perusprofiili kannattaa silloin hankkia. Seuraavaksi siirrytään IT-Wikin hakuihin, joista yrityshaku on kaikista tärkein ja käytetyin. Eli yrityshaussa ohjelmistoalan kumppania hakevat henkilöt voi listata tarpeeseensa sopivia yrityksiä. Eli haussa voi listata tietyn osaamisalueen osaajayritykset. Ja jos mä nyt haen täältä vaikkapa pikanäppäimellä esimerkiksi ohjelmistokehityksen osaajayrityksiä, niin tällöin tämä valitun tarjonnan kuvaus nousee tänne hakutuloksiin. Eli näin me pystytään luomaan aika päteviä markkinanäkymiä siihen, että no minkälainen vaikkapa on tämä ohjelmistokehitysmarkkina Suomessa. Yrityshaku listaa kärkeen ne toimijat, joilla on kuvattuna tämä haettu tarjonta ja joilla on eniten hakuun sopivia referenssejä ja suosituksia profiilissaan. Niiden tarjoajien sisällä, jotka sopii tähän tehtyyn hakuun, niin nostetaan edelle premium-käyttäjät. Ja tietysti sen lisäksi premium-käyttäjät saa rajattomasti näitä tarjontojen kuvauksia tänne hakutuloksiin. Siinä missä perus- ja ilmaiskäyttäjien tulee valita se yksi heille tärkein tarjonta, jonka he voi lisätä. Premium-asiakkaat siis saa eniten liikennettä täältä hakutuloksista profiiliinsa ja verkkosivuilleen. Ja lisäksi täältä premium-asiakkaat saa tämmöisen hakukoneoptimointilinkin jokaisesta yrityshausta omille verkkosivuilleen. Jokaisesta yrityshausta, johon he on kuvannut sen kyseisen tarjonnan, niin omille verkkosivuilleen. Siihen voi vielä asettaa haluamansa ankkuritekstin ja se voi asettaa osoittamaan haluamalleen sivulle. Eli me nostamme asiakkaidemme verkkosivujen sijoitusta Googlen hakutuloksissa. No tällaisen yksittäisen substanssin hakemisen lisäksi niin yrityshaussa voi filtteröidä hakutuloksia useimmilla hakuehdoilla. Eli voidaan hakea vaikkapa IoT:n osaajayritystä ja voidaan valita sinne vaikkapa toimialakokemukseksi valmistava teollisuus ja voidaan valita sijainniksi vaikkapa Tampere ja rajata vaikkapa pienimmät yritykset pois hakutuloksista. Eli näin tämän IT-Wikin avulla voi tutkia tätä koko Suomen IT- ja ohjelmistoyritysten markkinaa. Periaatteessa jokaisella relevantilla ohjelmistoyrityksellä on profiili tässä palvelussa. Profiileja on tällä hetkellä yli 2000 kappaletta. Tai jos halutaan hakea toinen esimerkki, me nollaan tuolta hakutulokset, niin voidaan lähteä vaikka teknologiakulmasta. Sanotaan, että jos me oltaisiin vaikka verkkosivujen kehityshankkeen äärellä, niin voitaisiin valita vaikkapa WordPress-teknologian osaajayritykset ja asettaa vaatimuksiksi täytyy olla kokemusta markkinoinnin prosessista ja haetaan tällä kertaa vaikkapa pääkaupunkiseudulla toimivaa yritystä. Niin näin sieltä löytyy esimerkiksi tässä tapauksessa niin
kaikki suomalaiset digitoimistot ja verkkopalvelujen ja sivujen kehitystä tekevät toimijat. No sitten, jos katsotaan näitä ITWikin muita hakuja, niin ne koostaa aina nimensä mukaiset sisällöt yhteen. Eli siellä tärkeänä referenssihaku toimii samalla tämmöisenä digitalisaatiokentän toteutusten ideapankkina. Ja sieltä voi samalla lailla lähteä hakemaan ideoita ja kumppania omiin kehityshankkeisiin. Eli voidaan tutkia vaikka sitä, että minkälaisia vaikkapa tekoälytoteutuksia markkinaan olisi syntynyt. Siellä on vaikkapa Sulava tukenut asiakkaansa tietoturvaa tekoälypohjaisella ratkaisulla ja Innofactor kehittänyt tuotetietojen hakua ja on tehty verkkokauppaan automaattisesti lyhyitä kuvauksia ja Efima on toteuttanut SOK:lle palvelupyyntöjen käsittelyä ja näin poispäin. Eli näin myös innovatiiviset toimintatavat leviää ITWikin välityksellä. Täälläkin niin premium-asiakkaiden sisällöt jää roikkumaan, eli ne saa enemmän näkyvyyttä. Ja premium-käyttäjillä on myös käytössään kaikki nämä eri haut, että esimerkiksi rekryilmoitukset niin saa sitten näkymään rekryhaussa, jota muuten katsotaan aika usein tai aika paljon. Siellä vaikkapa Nordea hakee tällä hetkellä Senior Full Stack Developeria IAM-kokemuksella, eli identiteetin hallinnan osaamista haetaan. Ja samoin sitten yhteyshenkilöt ja asiantuntijat löytyy omasta haustaan. Samoin blokkaukset. Ja sitten meillä on kaikki digitalisaatiokentän tapahtumat ja webinaarit ja koulutukset koostava sivu. Me itse päivitetään tänne kaikki tärkeimmät tapahtumat. Aika usein ollaan tavallaan näiden tapahtumien viestintäkumppanina. Ja sitten jälleen premium-asiakkaat saa omat webinaarinsa ja tapahtumansa tänne lisätä. Eli tämä lukeutuu myös premium-toimintoihin. No, sitten meillä on vielä ITWikin blogi, jossa me julkaistaan erilaisia digitalisaatiokentän tutkimuksia ja uutisia, ja johon me myös haastatellaan meidän premium-asiakkaita. Eli jokaiseen premium-jaksoon lukeutuu yksi haastattelu, joka toteutetaan tekstimuodossa lomakehaastatteluna. Samaten jos meidän asiakkailla on lehdistötiedotteita, niin niistä pyritään tekemään uutisia. Eli toimitaan myös tämmöisenä viestinnällisenä kumppanina asiakkaillemme. Kaikki ei tätä osiota hyödynnä, mutta osa tykkää siitä hyvinkin paljon. Meillä on myös oikeastaan kaikilla ITWikin sivuilla tämmöiset mainostaulut, joihin nousee premium-asiakkaiden julkaisut, että siinä taas yksi premium-toiminto, eli premium-asiakkaiden julkaisuja niin markkinoidaan oikeastaan jokaisella ITWikin sivulla näissä mainostauluissa. Näistä julkaisuista lähtee myös automoitu viikkokirje kerran viikossa ja myös sen kärkeen nousee nämä premium-julkaisut. No sitten mä esittelen vielä yhden option, jota meidän käyttäjäyritykset voi hyödyntää. Eli meillä on tämmöinen ITWikin some-ikoni kautta linkki. Eli yritykset voi lisätä sen somelogojensa tai linkkiensä joukkoon. Ja näin myös tähän vahvaan sivustoon linkittäminen yritysten omilta verkkosivuilta niin tekee todennäköisesti hyvää heidän
PageRankille, eli sivuston arvokkuudelle Googlen silmissä. Eli tätä ikonia voi sitten hyödyntää siellä omilla verkkosivuillaan. Näin täältä löytyy linkkimuotoinen tässä esimerkissä Digian sivuilta. Noin. No sitten tässä on vielä muutamia tilastoja ITWikin Google Analyticsista. Eli tosiaan tavoitetaan tuommoisella 9-10 kuukauden ajanjaksolla yli 200 000 käyttäjää pelkästään Googlen välitykseltä ja tuodaan noin 750 000 sivukatselua 12 kuukauden jaksolla näille profiileille ja muille sisällöille tällä alustalla. Eli tietyllä lailla hyödyntämällä ITWikia voi tuplata ne mahdollisuudet saada sille omalle sisällölleen asiakkaiden silmiä. Tässä on joidenkin profiilien esimerkkianalytiikkaa, eli jos se profiili on laadukkaasti täytetty, niin se tulee tuomaan tasasta, laadukasta liikennettä teidän osaamisellenne Googlesta, ja se tulee tukemaan asiakashankinnan prosesseja. Tällä hetkellä meidän liikenne on sen verran merkittävää, että me voidaan oikeastaan luvata se meidän käyttäjäyritykselle. Että jos te täytätte teidän profiilinne referensseillä ja muilla sisällöillä laadukkaasti, niin me tullaan saamaan niille relevanttia liikennettä. Tässä on vielä tiivistettynä ITWikin lisäarvoja markkinoinnille, eli kaiken lähtökohtana on laadukas sisältö. Eli ensin täytyy täyttää refejä, suosituksia, blogeja, tarjontoja profiiliin. Niistä voi tehdä esimerkiksi version ChatGPT:llä tai julkaista sellaisenaan. Tärkeintä on se, että sisältöjä saa julkaistua. Kuten sanottu, profiili tulee viemään viestiänne asiakkaille ja tulee tavoittaa ne hankintaprosessin eri vaiheissa. Ja kun profiili on kertaalleen täytetty laadukkaasti, niin se vie viestiänne asiakkaille pitkään. Eli näin ollen tämän ITWikin käyttö se tulee helpottamaan teidän työtä. Markkinointitiimit on usein kiireisiä. Jos te teette tämän kertaalleen kunnolla, niin se tulee viemään teidän viestiä vuosia. Ja näin te pääsette myös visualisoimaan analytiikalla markkinoinnin onnistumista ja tuloksia esimerkiksi myynnille ja johdolle ja ketä kaikkia markkinointiasioista keskusteleekaan. Ja ITWikin käyttö tulee nostamaan myös omia verkkosivujanne ylöspäin Google-hakutuloksissa, jos hyödynnätte perus- tai premium-profiilia. Ja meidän tavoitteena on olla tärkein markkinointikanava IT- ja ohjelmistoalan yritykselle teidän omien verkkosivujen ohella. No sitten tässä on vielä lyhyesti hinnoista. Perusprofiili kaikille käyttäjille 220 € 12 kuukautta. Premium-profiili 1-100 hengen yrityksille 906 kuukautta tai 1512 kuukautta. Ja premium-profiili yli 100 hengen yrityksille 1300 € 6 kuukautta tai 2500 € 12 kuukautta. Ja ITWikin profiilin pääsee luomaan täältä kirjautumisen kautta ja sitten alkamaan julkaisemaan sisältöjä. Tervetuloa käyttäjiksi ja olkaa yhteydessä, jos mitään kysyttävää herää.